Suomessa syttyy vuosittain noin 2500 maastopaloa, joista suuri osa on ihmisen toiminnan seurauksena. Viime vuonna maastopaloja syttyi erityisen paljon. Ilmastolämpenemisen myötä kesät tulevat olemaan jatkossa entistä kuivempia. Kaikenlaisia on kaiken aikaa, että jatkuva riesa voi sanoa. No, nyt käynnissä on siis tämä Käpy palaa-kampanja, jonka tarkoituksena on ehkäistä maastopalojen syttymistä valistamalla ihmisiä ihan niistä perusasioista, esimerkiksi avotulen sytyttämiseen ja maastopalovaroituksiin liittyen. Mulla palaa käpy sun kanssa. Tänä kesänä lapsia, nuoria ja miksei mitä vanhempiakin valistetaan turvalliseen tulenkäsittelyn saloihin. Käpy palaa. Mun mielestä on aika hauska. Käpy palaa.